niin, ja morjesta kerran kaikille, ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa me tullaan avaamaan 88 Plus Encore Iconbear-pikki, mutta tässä on nykyään saatavilla myöskin UPD-ikonit. Mä en tiedä, mikä se on. Mulla ei ole mitään muistikuvaa, mikä se on, mutta se on varmaan kuin hyvä. Ja sitten tosiaan toty Future Stars sekä Winter Wildcards. Toi UPD on uusi, ainakaan mä en ole siihen aikaa vielä, tai ainakaan mä en ole avannut semmoista player-pikkiä, missä olisi toi UPD-ikoni. Mä en muista mikä se on, mutta joku ikoni kuitenkin. Ja tää ei maksanut hirveästi. Tää maksoi 88 Rated Squadin sekä 89 Rated Squadin, joka ei ole hirveän kallis. En ole tullut käyttää yhtään kolikoita tai mitään muitakaan. Kaikki löytyy suoraan tiimistä. Vaikka tää nyt olisi ihan kiva tehdä ehkä totsiin liittyviä pakettien avauksia ja muita, niin ajattelin kuitenkin yhden tämmösen niinku normi tai tämmösen ikonpleen pikin myöskin tehdä tähän väliin. Mut joo, totta. Ei kai se mitään muuta kuin, että tosiaan tehdään tää statti revealina, koska se nyt on kaikista eeppisintä. Ota mä opea voisin tehdä tälle, näin. Niin, joo, tehdään tosiaan silleen, että statti revealina, kyllä te tiedätte, mä teen tätä joka ikinen kerta, koska statti revealina on silleen mukavampi, koska se on hauska juttu, varsinkaan kun mä en tiedä yhtään niitä kortteja, niin se tekee myös ehkä sit vähän mielenkiintoisempaa, että mä en tiedä, mikä sieltä on tullut vastaan. Mut kuitenkin, niin ei kai se mitään muuta kuin, että lähdetään katsomaan, että mitä me oikein saadaan. Eli tosiaan, mä peitän mun silmät, ja sit katsotaan ne statsit yksitellen. Ja kyllä te tiedätte, miten nää statti-revalina toimii. Mut joo, eli nyt lähtee avautumaan. Ja right click, ja sitten oikeeseen kohtaan. Hetkone. Noin, nyt se on oikeas. Unohdin kokonaan, mitä näppäin pitää painaa, mutta joo, nyt on oikein. Ainakin pitäis. Käydään katsomaan. Joo, viime kerran kun me tehtiin muuten se Team of the Season Food Champions pakettiavaus, niin sieltä tuli aika paljon just tämmösiä hyviä fysikaaleita. Mä toivottavasti ei tule enää pelkästään puolustajia, mutta mulla on pieni pelko, että tääkin on puolustaja. Mutta ei jumping ole yleensä puolustaja, joka on alhainen. Täällä on aika alhainen. Se on taas puolustaja. Okei, jos on kova puolustaja, joku Maldini, tai ei tää muuten Maldini ole, koska Maldinilla mun mielestä on joku, olisiko 86 physicality, tai on tällaista. Mun mielestä sillä on kova defending, mutta ei niin kova physicality. Saat olla väärässäkin. Jälkeen se normikortti on aika alainen toi physicaliltaan. Mut joo, lähdetään katsomaan. Joo, se on ihan selkeästi puolustaja. Ei nyt kutsua CM. Luultavimmin toppari, mutta onhan niitä toppareitakin kovia. Passing, juu. Mikä pace? Blank. Mä en tiedä. Toi ei vaikuta hyvältä kortilta, mutta saattaa se oikeasti olla kova kortti, mutta en tiedä. En tiedä, onko tyytyväinen. Sitten lähtee tosiaan seuraava. Avataan tää silleen, kun mä yleensä tykkään hirveän kauan näitä player-pikkejä jutustella, niin mä oon alkanut itse kärsittämään se. Tai en mä tiedä, kuka muu ei kommentoinut siitä, mutta aina mä huomaan, että joo, video on kestänyt 12 minuuttia, mä vieläkin yhdessä playerpikissä kiinni, joten vähän silleen nopeampaa nyt tänään, mutta ei nyt silleen ihan kuitenkaan ihan maksimaalisen nopeasti, mutta silleen kuitenkin hyvällä semmoinen sykkeellä. Joo, eli lähdetään sitten seuraavaan katsomaan. No niin, vihdoin tuli jotain muutakin, mutta sitten taas tää on huono physicality niin kuin hyökkäjällekin, koska esimerkiksi staminakin on aika surkea, ja on se hyvä, että strength aika korkea kuitenkin hyökkäjällekin, että sitä vaan voi tyniä siellä. Joo, sehän selkeä oli, että oli hyökkäjä. Agility balance, 87 agility, 88 agility, 87 balance. No se on siellä hilkulla, että se on ihan ok, mutta niinku, en mä tiedä. En tiedä. Joo. Ei hemmetti, 77 passing ja yksi hyvä short pass on ihan jees, mutta muuten tää on ihan surkea. Musta tää on joku, joo ei, hyi hemmetti. Joo, tää on tullut monta kertaa tää uuden. Hyi hemmetti. Ei oo kyllä mulle. No jo sit vielä viimeinen. Ja totasti. No kaksi ensimmäistä nyt. No se blankki oli ihan ok, mutta mutta ei se silleen niinku mieltä räjättävä ollut kuitenkaan. No niin, ja taas 90 physicality. 86 jumping. 85 stamina, mutta 93 strength, 90 aggression. Tää voi olla puolustaja, mutta samaan aikaan tää myös voi olla tankkihyökkääjä. Tää voi olla CM, tai oikos tää voi olla tässä vaiheessa vielä mikä vaan.
Okei, se on taas puolustaja, mutta täällä on ehkä... No hieman... Onks täällä hieman paremmat defending statsit? Mä en muista. Mä en muista yhtään sen toisen, sen blankin dribbling statsia, mutta täällä on 80 agility, 82 balance on silleen ihan ok, 90 reactions, ball control 70, 76 dribbling ja 85 composure. Surkea passing, onko kelläkään puolustaa niin topparilla hyvää passingia, niin ei. Eipä hirveemmin. Ainakaan ei multa ketään mieleen. Ehkä Comanilla on aika hyvä niin kuin, passing stats. Mä en varmaan onko siitä mitään erikoiskorttia sitten Comanista. Muu kuin ehkä Centurions. Joo. No, shooting on ihan perus. Perus alhainen puolustaja, mutta mikä se pace on? Okei. Okay. Ihan, joo. Totta. En tiedä, mutta UPD mä taisin sanota, mikä se on. Se on, eikö se ole birthday? Ultimate birthday. Taitaa olla. Taisin vasta, että se taitaa olla se, eikö niin? Jos tää on, eikö tää on Ultimate birthday, joo, se on UPD. Kai, ehkä. On se UPD, koska Ultimate birthday, joo. Mä veikkaan, että Blankki on näissä se fiksuin valinta. Käydän katsomaan, ihan, tai sille mä katon nyt ekana ton Blankin hinnan ja sitten tota, se päättää sitten, tota, mitä, mä veikkaan kyllä, että en mä usko toi Pujol nyt hirveästi maksaa. Mulla on semmonen pieni fiilis siitä, että se ei tuu kyllä hirveästi maksaa, mutta mä veikkaan, että se maksaa kuitenkin eniten näistä koirteista. Laurent Blanc. 400 tonnia. Mä en tiennyt, että, mutta siis kun, ei tää, mä voin ihan oikeasti rehellisesti, en tiedä, niinku, sen takia mä en ollut haipeissa, koska, tota, 400 tonnia on kyllä tosi kova tästä, mutta, en mä ajatellut, ei tää niinku, ihan rehellisesti, vaikka mä näen ton rahamäärän, niin ei se niinku, kyllä mä varmaan tuun kokeilemaan tätä tiimissä, on sillä varmaan joku ihan syysäkki, miksi tää on näin kallis, mutta mä en itse tiedä, että mikä se on. Et niinku, statsit on ihan jees. Et kyllä mä tän otan näistä, en mä saaks katsoa tuota Karspujolia. Otetaan suoraan vaan tää Laurent Blanc. Kyllähän se mun tiimi siis menee. Kyllähän se siis mun tiimi menee Ben Whitein tilalle varmaan. Ehkä, niin tota. Mä olen aika pistänyt Destin SPC:hen, mutta ei se mitään, se voidaan pistää sitten sen tilalle joku muu. Mä käyn nopein katsoa, en ottanut ottaa kuvaa pois. En ottanut, hyvä. Mutta joo, Laurent Blanc. Ihan vaan sen takia mä mietin, että ei tää ehkä niin hyvä, vaikka tää maksaa aika paljon, koska no, ehkä tää in-games parempi. Kokeillaan Blankia, jos se toimii, niin mä otan sen sitten pois. Ei oo sen kummosempaa. Ja Bane vaihtoehto oikeastaan voi miettää Destin tilalla. Et, no, toimiihan toi tuolla. Ei oo mikään maailman nopea laita pakiksi, mutta ei se haittaa liikaa. Ei se ihan liikaa haittaa, mutta ennen kuin tota lopetellaan, niin käydä kattoo tota, ainakin, no mulla nää muut paketit, mitä täällä on aika surkeita, mutta avataan tää, mikä taasin tosta itse tosta Ikon player pickistä, kun teki sen 87 rated scorein, ja avataan sen nyt tässä, vaikka sieltä nyt ei mitään erikoista tullutkaan. Mut joo, tota, ihan vaan sille vielä, että tota, SBC:stä, täällä, onks täällä tullut mitään erikoista, mä en oo katellut hirveesti, toikin tuli yllätyksen, että täällä on Encore Ikon player picki. Ja se oli noin halpa. Ainakin 83-10, on tullut 84 plus player pickkejä. Mä veikkaan, että se on, onko se saman jo 2-11 kultapelaajan tiimiä, niin saa yhden 84 plus player pickin. Montako valintaa? 3 valintaa. 82 plus player pickki, missä on 3 valintaa. Ja aika halpa sille 8 pelaajaa, 8 kultapelaajaa. En katsonut montako rareja, mutta se ei yleensä ole hirveän korkea. Onko tää mitään muuta vai? Vai tota, niin. No tää on vähän random. Tää riippuu mitä tää maksaa. Aika kallis kyllä silleen. Onks tää, mut ehkä se on silleen, että Ranskan liigassa ei löydy niin paljon esimerkiksi 83-osia. Niin ehkä se on hyvä. Mä voisin ehkä ensi videossa tehdä vaikka ainakin näistä jonkin sorttisen, että mä niinku teen nyt 3. Ei mä kyllä varmaan saa 6 tehtyä. Mulla ei vaan niinku pelaajaa löydy klubista, mutta ainakin mä saan tehtyä 2. 2-3 kapaletta tällaista, ja sitten ehkä tämmönen, miksi mä oon puhunut nopeasti, en tiedä, mutta tota, tää ei hirveesti mitään muuta, tää ei mua hirveesti kiinnosta toi weekly tots upgrade paketti, sieltä ei ikinä tuu mitään, niin en mä jaksa
Paitsi jos mä tuun tarvimaan totsia, niin sit mä teen ton, mutta en mä muuten sitä tuu tekemään. Mikä tää? Vatti FC. No joo, ei kiinnosta. Ellei se on objektiivis joku juttu, mitä voi tehdä. Sitten daylogiin, niin mä saan huomenna myös, tai tänään itse asiassa tehtyä. Eiku hetkone. Niin tää video tulee huomenna. Tää on kuva tosiaan tiistaina. Tää tulee keskiviikkona, joo. Niin, eli tota, nää on jo vanhaa tietoa nää kaikki, mutta sille. Esimerkiksi mä oon saanut jotain daylogiin, niin kun tämä video tulee julki, ei sieltä mitään, no tots kädentipaketti, se on ihan jeesan. Ainahan totsi kelpaa mulle. Vaikka sieltä nyt ei luultavimmin tule mitään erikoista. Mutta tosiaan huomenna tosiaan tulee vielä kerran vähän pakettia vasta. Mä en edes muuten tiennyt, että siellä on Messi paketeissa. Siellä tuntuu toi Mixed Leaks juttu. Tää on vähän... No joo. Näkään Messi on tullut sieltä. Mä en edes tiennyt siitä. Mixed Leaks. Missäkö se näkisi tossa? Ei tässä vaan. Tässä. Eli näistä ei tehdä niinku omaa. Kyllä näistä on pakko tehdä omakin Arabian liigasta. Vai eikö tehdä oikeasti? Eikö tehdä oikeasti mistä Arabian liigasta tai MLS, kun ennen tehtiin jokaisesta. Mä uskon, että sieltä kyllä tulee, mutta en tiedä. En tiedä yhtään, onko tää muuttunut niin paljon. Mut joo, mä lopetan tosiaan tämän videon tähän. Kiitos tämän videon, muistakaa painaa tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nähdään kuitenkin seuraavan videon parissa, joka tulee tosiaan luultavimmin huomenna. Ja eikä se mitään muuta kuin, että nähdään silloin. Morjentes!